Sun yksi unelma on tässä ilmeisesti toteutumassa. Olen kuullut, siis teet Vesa-Matti Loirin kanssa, olet tehnyt dueton, joka ilmestyy tässä 1. marraskuuta levyllä. Eli teitte yhdessä Halvalla biisin. Tarina kertoo, lehdissä oli ainakin, että sä oot sanonut, että sun unelma oli pitemmän aikaa tehdä Veskun kanssa jotain. Millaista se oli? No se lähti siitä, että Seelikiertojen päätöskeikka oli Kansallisteatterissa ja mä pyysin Vesku Loirin sinne laulamaan mun kanssa juurikin Halvalla kappaleen. Ja meillä oli upea kohtaaminen siellä. Ja sitten meni varmaan puolisen vuotta, niin Vesku soitti mulle sitten, että hän haluaisi levyttää tämän, koska se oli myös hänelle ollut hieno hetki. Ja sitten itse asiassa tämä meidän, mä totta kai lupaudun heti, mutta me vasta toteutettiin se tämä viime kesänä. Mä en muista milloin me se nauhoitettiin, mutta viime kesänä, mutta ihanaa, että se nyt sitten tulee ulos ja se on tallennettu se meidän yhteinen kemia levylle. Ja minkälainen se yhteinen kemia on, osaatko kuvailla sitä? Se on semmoinen... Varsinkin kun studiossakin me laulettiin vastakkain, niin siihen ei, niin kuin, ei me mitään oikeastaan tehdä näin, semmoista suunnitelmallisuutta vaadittu. Siinä vaan vaadittiin se läsnäolo ja sitten kun alettiin laulamaan, niin sit loppu tapahtui itsestään. Et nyt on tosi tavallaan se työskentelyympäristö oli ihanan levollinen ja kauhean tuttu, vaikka me ei oltu esimerkiksi studiossa ennen noin vastakkain oltu ja hyvin niin kuin intensiivisessäkin tilanteessa, niin silti se oli tosi luonnollista ja ihanaa. Sua myöskin niinku...